Moikka, mä oon Ville ja tänään mä näytän teille järjettömimmän lämmitysratkaisun, mitä te olette ikinä nähnyt autotallissa olevan. Let's mennään! Ja tässä on meidän kohde. Ilmeisesti puolalainen teos nimeltään Mironex. Tää on käytännössä vaan niinku poltin. Sinne laitetaan puut tosta. Hops, vähän leikkaantu. Ja alhaalta sitten puhalletaan ilmaa. Tää on tämmönen moniöljypoltin. Sinne voi laittaa dieseliä tai valopetrolia, ihan mitä sinne haluaa laittaakaan ja polttaa sillä, mutta itellä on sen verran hyvät puuvarastot, niin ei ole sille ollut tarvetta. Mutta hyvä juttu, se lämpenee nopeasti, se tekee todella paljon lämpöä. Huono juttu, se ei varaa. Niin sitä varten meillä on tämä. Tommonen 1,3 kuutioa vettä. Ja miten me sitä varataan? Tää masiina puhaltaa koko aika kuumaa ilmaa. Kuuma ilma ohjataan sinne pönttöön. Ja tosta voi niinku nähdä, että ilmaa tulee. No, se siitä sitten vedellä ohjataan pumppuun. Pumppu laittaa sen patteriin. Mä laitoin tohon termostaatin ja tuolla tallin toisessa päässä on toinen patteri. Siellä termostaattiin, niin sinne menee sitten kaikki vedet, kaikki lämpimät vedet, että se olisi sitten mahdollisimman niinku laajalta alueelta olisi täällä lämpöä. Pahoittelen muuten tästä roskan määrästä, koska roskaa löytyy. Mutta ajatuksena täydellinen. Ja meillä on vielä tässä savuputki, mikä menee tonne ulos. Ja siitä otetaan vielä lämpöä. Mikä mahtava järjestelmä. Tää on siis niin järjettömän hyvä järjestelmä. Tää menee sen verran kuumaksi, että tohon on vähän ikävä koskee. Se tuolla veden kohdalla sitten tietenkin pikkuhiljaa alkaa laskemaan, että se ei ole niin paha siellä. Tässä menee avauttiarallaa. Pari pesällistä joutuu lämmittää, että se veden lämpötilan eron tuntee jotenkin, mutta sitten se pysyy jotenkuten lämpimänä. Talli siis. Mulla on tossa ilmalämpöpumppu, että se ei jäädy täällä missään vaiheessa, ellei totaalinen sähkökatkos tuu, mikä on ollut aika harvinaista. Ollaan asuttu täällä kohta sen 6 vuotta ja täällä on kerran katkennut sähköt ja ne oli yöllä ja se kesti ehkä puoli tuntia maksimissaan. Vähän vaikeeta sanoa, kun nukuttiin silloin. Niin. Joo. Ja sitten savupiippu on vähän hassun muotoinen, koska siinä on savupiipun ulostulo on tuolla ylhäällä ja se on tuolla perässä tuolla alhaalla. Niin onneksi oli fiksu poika ja laitoin tuonne savupiipun päähän imurin, niin sit se väkisin pakottaa savukkaa pois täältä ja sitten jos kesäsi vaikka hitsailee, niin voi laittaa sen päälle, niin poistuu sitten ikävä ilma täältä. Joo. Tää ei ollut kallis projekti, jos säiliön, patteri ja kaikki laskee mukaan, mitä on ostettu käytettynä. Kaikki osiin on mennyt noin 200 €. Ja sitten putket sun muut, niin varmaan toiset 200 €. Eli no, pyöristettynä ylöspäin semmonen 500 € laitos. Eli niinku aika hyvä hinnoiltaan. Toi lämmitin mulla oli valmiina, niin sitä ei tarvitse tietenkään laskea hintaan. Mutta mä oon tätä nyt vähän poltellut tässä ja tälleen näin, niin mä oon tullut siihen tulokseen kyllä, että mä aion purkaa tän pois. Ihan vaan sen takia, että tää on niin hirvittävän kokoinen veistos. Ja se, että tää on hirveän kokoinen, se ei ole se paha juttu. Vaan se, että itselläni ei aika tähän riitä. Se on kivaa, kun on varava juttu, mutta se, että tätä pitäisi käydä lämmittää joka päivä. Mulla ei ole siihen ensinnäkään aikaa, eikä halua. Ja sitten eri asia olisi, jos ei olisi ilmalämpöpumppu, että tää menisi miinuksen puolelle. Niin
mä aion vetää tän pois. Patterit lähtee pois, putket lähtee pois, ylimääräiset pois. Ja laitoin vielä tonne tallin toisellekin puolelle pattereita, että sinnekin oli tarkoitus joskus mennä. Ja mä kyllä käytin tähän aika paljon aikaa, et ei tää toivottavasti niinku hukkaa mennyt. Opin tästä aika paljon asioita, miten tehdä asioita ja mitä ei tehdä. En oo mikään putkiasentaja ammatiltaan, kaukana siitä, mutta laitoin putket kiinni, ei mikään vuotanut. Sain ilmattua systeemin, että se oppiminen, mitä tästä on tullut, on ollut enemmän sen arvosta kuin mitä tää on kustantanut. Ja tää on ollut kiva seikkailu, on ollut kiva oppia vähän termodynamiikkaa ja hydrodynamiikkaa ja tällaista näin. Tekisinkö mä tän uudestaan näillä tiedoilla? En tekis. Tekisinkö mä tän uudestaan, jos mulla olisi enemmän rahaa? Ehkä. Tekisinkö mä tän uudestaan, jos mulla olisi kokonainen tila varattu tälle? Ehkä. Mutta nyt kun tila on rajallinen ja olisi kiva joskus niinku autojakin päästä tekemään, tai mopoja, tai mitä tahansa, niin tää on semmonen niinku keskikokoisen sorvin verran vie tilaa. Ja mulla ei ole täällä keskikokoista sorvia, koska mulla ei ole tilaa sellaiselle. Ja se, että mä säästän ilmalämpöpumppuun euron päivässä, niin se euron mä hyvällä omatunnolla kyllä maksan ihan helposti. Että no mitä tässä olisi voinut tehdä vielä sitten paremmin? Toi lämmön siirtyminen tonne. Niin että mitä olisi voinut tehdä paremmin? No ensinnäkin, että jos olisi ollut hurja vetää toi savuputki tämän pömpelin alapuolelta, koska lämpö nousee ylöspäin, se olisi tuonut sitten liudan muita ongelmia. Ja sitten toi lämmön siirtyminen pelkällä ilmalla ei mikään paras, että olisi ehkä pitänyt laittaa kupariputkea tai jotakin ja laittaa se kunnolla, että se dippaa aivan tonne alarajaa myöten, kun nyt tää vesi tulee tuolta niu takaisin tästä näin. Tää ei ollut tarkoitus jäädä tähän, mutta kokeilujen jälkeen päätin, että se on parempi lopettaa tähän eikä jatkaa, ei enää pistää ylimääräistä työtä tähän. Tää oli vähän tällainen pikku ränttivideo. Ehkä itselleni tulevaisuutta varten, kun mä oon purkanut ton jutun. Mä mietin jälkikäteen, että olisiko sen saanut tehtyä paremmin. Niin olis, mutta älä kokeile tehdä sitä uudestaan tulevaisuus. Ja se tilan käyttö on autotallissa hyvin arvokasta, että tilaa ei saa mennä hukkaan. Muuta en keksi kertoa tuosta sydämistä, että en ehkä muille voi suositella, paitsi että jos tietenkin on autotallissa joka päivä ja voi varata sitä lämpöä johonkin, niin mikä ettei, muuten toi jopa tilasyöppö. Ensi kerralla kokeillaan tehdä vähän paremman oloinen lämmitysjärjestelmä ja katsotaan mihin lämpöihin se pääsee. Täällä on tällä hetkellä toisessa päässä tallia 17,5 astetta, että on hyvin kotoisat oltavat ja voisi tehdä vaikka täällä mitä. Jos jotain kommentteja heittäisi, miten tämä olisi voinut tehdä paremmin. Jos jotain kommentteja, että olisi tämä tuhon tuomittu alusta asti. Joo, myönnetään, oli. No, joo, voi kertoa senkin. Ja tollaista noin. Sanoinko mä sen, että ensi kerralla katsotaan uutta lämmitysjärjestelmää. Tai taisin mä sanoa sen, mutta ehkä mä editoin tän nyt jotenkin jännästi. Eikä siinä muuta. Ensi jakso.